Hou, hou, hou! Tervetuloa rakkaat lapsukaiset takaisin Video Spacein joulukarakteriin suoraan täältä Videotunturilta Tampereelta ja meidän on videojoulupukki ja tänään meillä on jälleen kerran uusi luukku tässä videojoulukalenterissa. Mitäs meillä tällä kertaa on? Eli muistahan se heti kun tiedät mistä elokuvasta minä puhun, niin sitten paina heti tykkää nappia ja mä veikkaan, tämä saattaa kaikille lapsukaisille, 80-luvun lapsukaisilla olla aika tuttu video, Vilmi. No niin, luetaan sitten tästä. Kun Yhdysvallat joutuu yllätyshyökkäyksen kohteeksi, on Nönnönnö, toimintasankari Nönnönnö, astuttava näyttämölle ja ryhdyttävä sotaan vapauden vihollisia vastaan. Esikaupunkien kadulla, ostoskeskuksissa ja jopa kirkoissa on alkamassa armoton tulitus ja kuolemaa uhmaavat stunttitemput siivittävät tykitystä kohti henkeä salpaavaa loppuratkaisua, kun Nönnönnö käynnistää armottoman suunnitelman neuvostoliittolaisen agentti Rostovin johtavan terroristi palkkasoturiarmeijan yllättää Yhdysvallat ja muuttaa maan hetkessä sotatantereeksi. Kyllä, tämä on sitä joulumieltä parhaimmillaan ja minä valitsin tämän sen takia tähän, koska niinku kaikkihan aina sanottiin, että mikä ei välttämättä ole niin elokuvaeksperttejä tai sillain niinku seuraa toimintaelokuvaa, niin aina sanoit, että kyllä mun mielestä on paras jouluelokuva on Die Hard tai sitten vielä joku vähän niinku siitä vielä kehittyneempi sanota, ei kyllä minun mielestäni paras jouluelokuva on Lethal Weapon, kun niin kuin meinaa, että sillä lailla, että nämä on yleensä semmoisia elokuvia, mitä ei välttämättä jouluelokuvaksi yhdistetä, mutta haluaa olla nokkelia. Mutta tämä on myös jouluelokuva ja tämä on Cannon Groupin tuotantoa ja tämä on vuodelta 1985 ja mun mielestä tää on kyllä yksi tämmönen niinku reikanilaisuuden ja reikanilaisen toimintaelokuvan yksi kulmapiste, kulmakiviä ja kulminaatio. Eli tässä kuuluisa aktion tähti, en vielä parista kuka, niin tosiaan on tyyppi, joka asustelee suolla sitten, että sitten tää terroristi Mikhail Rostov, jota näyttelee sitten mahtava Richard Lynch, niin yrittää tappaa. Ja sitten tämä terroristi johtaa sitten laumansa aina hyökkäysaluksilla sitten suoraan Kuubasta tai mistä ne tulikaan, niin suoraan Yhdysvaltain Floridan rannikoille ja sitten alkavat siellä sitten tehdä hyökkäyksiä ympäri USAta. Ja tässä on mahtavia jouluhenkisiä kohtauksia justiin se, kun siellä lapsukaiset koristelevat kuusia omakotitalueen, tämmöisen lähiöomakotitalueella ja sitten Mikhail Rostov ja muut konnat menee ammuskelee singoilla sinne sitten ja muitakin hyviä kohtauksia löytyy, mistä meidän toimintasankarimme joutuu taistelemaan terroristeja ostoskeskuksessa vastaan, joka on siis täynnä joulukoristeita ja siellä sitten ne pistää sitten viattomia lihoiksi. Kyllä tämä on justiin tässä elokuvassa henki on halpaa ja näitä terroristeja on varmaan niin kuin monta kymmentä, varmaan 50 ainakin, ja tämä meidän aktion sankari pistää niitä surutta sitten pakettiin. Ja tässä on monta hyvää one-lineria meidän tältä sankarilta, esimerkiksi se, että I'm gonna hit you so many rights, you're gonna beg for left. Kyllä, tässä on joulumieltä yllin kyllin. Paljon räjähdyksiä, paljon verisiä ampumisia ja karateliikkeitä on tässä. Ja myös Mikhail Rostov ei ole Pekkaa pahempi, nimittäin siinä yhdessä kohtauksessa, missä se menee ostamaan Billy Dragon esittämältä huumehemmolta, menee ostamaan sitten vaihtaa vähän huumeita aseisiin, niin siinähän tulee kohtalaisen väkivaltainen kohtaus, missä tämä Mikhail Rostov sitten näkee, kun tämä yksi muija snorttaa kokaiinia, se lyö sitä suoraan takaraivoon niin, että se tikku menee sen nokasta sisään, ja sitten se heittää se muijan päädellä ikkunasta ulos, ja sitten vielä ampuu tätä Billy Dragon esittämää huumehörhöä, niin ampuu 3 kertaa munille kyllä. Pistää pistolin housuista sisään, ampuu. Ja itse se tekee heille toisellekin samalla lailla tässä elokuvassa. Että nimenomaan tämä Mikhail Rostovin, joka muuten by the way on VHS-takakannen mukaan vannonut tuhoavansa amerikkalaisen demokratian.
niin tota, se munille ampuminen on hänen ilman muuta se bravuurinsa. Ja täytyy sanoa, että se, tämä kyseinen VHS niin oli erittäin pahasti leikattu tämä suomalainen. Se oli peräti 5 minuuttia tai jotain semmoista leikattu ja Ruotsissa kokonaan kielletty. Sen verta kovaa staffia tämä kyseinen toiminta-elokuva on. Siis helposti mä annan tälle 4 tähteä. Mun mielestä tämä on Cannon tuotannon yksi niin kuin parhaimmista ja ehkä jopa väkivaltaisimmista ja ehkä jos tällainen niin nihilistisimmistä elokuvista kyllä. Ja myös toimintatähti Chuck Norrisin yksi parhaimmista elokuvista kyllä. Tän on ohjannut Joseph Zito-niminen äijä, joka on, tunnetaan myös tästä elokuvasta kuin The Prowler, ja sitten on Dolph Lundgrenin ohjannut ton Punainen Skorpioni, eli tää jätkä osaa tehdä niinku tämmösiä hyvin tehtyjä intensiivisiä kohtauksia, ja siis myös ei ole mikään niinku tiiäksä semmonen henkilö, joka karsastaa väkivallan näyttämistä elokuvissaan, joten se kyllä takaa laadun tässä elokuvassa. Ja se kans huvittaa tässä elokuvassa aina, että niinku, joo, terroristit ammuskelee singolla USA:ssa, mikä ne, mä oikein tajuan näitä, niinku, näitä kohteita, mitä ne valitsee, että nämä ei todellakaan mitenkään strategisesti kauhean tärkeitä kohteita, mutta tämä on ilmeisesti Mihail Rostovin taktiikka on siis herättää paniikkia. Niin ketään muuta, paitsi tätä Chuck Norrisin esittämää Matt Hunteria, ei tunnu kiinnostavan nämä, että kaikki FBI ja kaikki poliisit on sieltä, hei, älä nyt Matt, älä tee tästä numeroa oikeasti. Ei tää nyt niin iso hommaa, että niin kun, anna me hoidetaan tää, älä sä tee mitään, että sä täällä oot se, joka lietsoo paniikkia. Ei mitään semmoista. Ja lopussa, tää varmaan on ehkä, niin kuin mä sanoisin, että varmaan Chuck Norrisin ehkä kalleimpia filmejä, niin nimittäin siellä lopussa on oikein kunnon rähin, että on panssarivaunuja ja kaikkea, ja niin kuin tosiaan niin kuin paljon isoja räjähdyksiä ja paljon hyviä ammuskelukohtauksia on siinä, että niin kuin oikein pistää ihmetyttää, että niin kuin, kuinka niillä on oikein ollut varaa tehdä tämmöset, että ne valtaa sen kaupungin talon siellä, ja sitten siellä on niin kuin, siis kymmeniä tyyppejä, mitkä ammuskelee automaattiaseilla sitten niin kuin yhdessä ruudussa, ja panssarivaunuja kaikkea, että ihan top notch kyllä niin kuin on tämä. Kyllä mä annan helposti 4 tähteä tällä elokuvalla, ja elokuvahan totta kai on oi, Invasion USA, ja sitä ei todellakaan pidä unohtaa, että Chuck Norris osuu kyllä ihan joka kohteeseen näillä 2 mikroutsillaan, josta ei koskaan ikinä löydy, tai siis lopu panoksia kyllä. Panokset ei näistä mikroutsista hevillä lopu kyllä, koska tämä on joulun taikaa. Chuck Norris kireissä farkuissaan, niin sillä on loputon määrä luoteja kyllä joulupukin toimesta. Kyllä, videopukki suosittelee. Ja jos todellakin sinä et nähnyt Invasion USA:ta ja sinä haluat nähdä sen, niin nyt on sinun tilaisuutesi. Eli pistähän kommenttia, sehän kommenttikenttää videon alhaalla sitten, niin tämä ehkä saattaa lähteä sitten. Sieltä valitsen 1 onnekkaan, joille tämä sitten postitetaan sitten ilman mitään lisäkustannuksia. Joten onnea matkaan, pistä kommenttia ja muistahan se, että I'm gonna hit you so many rights, you're gonna beg for left. Ja sitten, Rostov, it's time to die. Oi, siitä oi, kun on hyvä, on niin hyvä. Ei mitään. Kiitoksia, että jaksoit katsoa ja me palataan huomenna sitten vastaaviin aiheisiin sitten. Nyt hyvää päivänjatkoa ja morjens.